yrittänyt sua poistumaan jo monta kertaa ja sä tulet tänne häiritsemään. On nyt kummallista, no niin hyvä. Poistukaa, poistukaa. Poliisi voi tulla auttaa taas. Poliisi! Tää tuli samaan aikaan näitä haukkumaan ja selittämään, tutkitaan tutkimaan. Ja poliisi voisi tulla paikalle. Missä ne nyt on ne poliisit? Hyvä. Pitäisikö huutaa vielä poliisi! Missä te nyt olette taas? Okei, no hyvä. Tää on niinku sitä yhtä samaa aina, että ja aika ovella tapa vielä, että oli niin röyhkeä, että tuli tähän näin häiriköimään. Nyt pitää kuulemma mennä tutkimaan jotain mun henkilökohtaisia elimiäni kuulemma. Ja sit kun mä sanoin, että me pois häiritsemästä ja herjaamasta, niin en mä mitään tässä tee. Mä vaan pyydän sua tutkimaan tiettyjä ruumiinosia. Ei se oo mitään herjaamista. Tää suvakin logiikkaa taas. No hyvä, että saatiin toikin kyllä. Nyt alkaa jo käymään hermo.